Terve, se olisi Jusu täällä taas, ja tänään meillä olisi aiheena Mega Rockistara. Mutta koska pari päivää sitten tuli kauppareissu tosi kalliiksi, kun meikäläisen puhelin pamahti paskaksi ja oli pakko käydä ostamassa uusi, niin meikäläinen plugaa nämä tarrat nyt tähän videon alkuun enkä loppuun niin kuin normaalisti. Eli jos haluat tukea kanavaa, niin suuntaa osoitteeseen jusunbalsit.com ja tilaa kotiisi oma kissatyttö. Pitäkäämme vielä hiljainen hetki OnePlus 7T:n muistolle. Tää palveli mua tosi hyvin joku 5-6 vuotta. Rest in peace, broidi, oikeesti. Joten tänään meillä olisi käsittely Mega Rockistara, joka on nimensä mukaisesti todella iso kokoinen. Mega Rockistara, eli Julia Valikainen, 21 vuotta, on Tornion kuuluisin pihoihin ripuloija. Ootte tekin joskus paskonut johonkin, jos on ollut ihan välttämätön tilanne. Megikselle on todettu lievä kehitysvamma, minkä takia hän asuu tuetussa asumisessa. Siellä on siis aina paikalla hoitajia, jotka voi auttaa Megistä, jos jotain tapahtuu. Megiksellä on myös edunvalvoja. Oikeesti kun käy läpi näitä Reddit-räntättäviä ja sitten TikTok-kuuluisia, niin tuntuu, että siellä vaan kiusataan vammaisia. Mut mulla ei kyllä mitään varaa sanoa, kun meitsi vaan jatkaa tätä kierrettä. Mega Rockistara on tullut kuuluisaksi kyseenalaisten TikTokien ja TikTok-livejen pitämisestä. Megiksen suosio räjähti suurin piirtein niihin aikoihin, kun hän meni Helsinkiin bilettämään Kiaran, Puukukan ja Johannan kanssa. Tämän ansiosta Megiksestä ja Kiarasta tuli hyviä ystäviä, ja he tekevätkin usein kontenttia yhdessä TikTokiin. Tää on viina ihan oikeesti. Ei oo viina. Voi Megikselle yleinen toimintamalli on se, että tehdään jotain kyseenalaista livestriimissä. Ja sitten kun chatin mielestä se ei ollutkaan ihan niin hyvä asia, niin ruvetaan muuttamaan tarinaa ja kielletään, että mitään olisi ikinä tehtykään. Vaikka kaikki on tietysti tehty livestriimissä, eli kaikesta mitä on tehty on videotodisteita. Tästä hyvänä esimerkkinä on esimerkiksi se, kun Megis kävi ripuloimassa kerrostalon pihaan vähän niin kuin vauhtimursu aikoinaan. No niin! Oli menossa kauppaan ja yllätti kusiäätäni. Ja paiskahde. Megis oli kuvannut päivällä TikTok-livestriimiä, jossa hän vie roskat. Tässä matkalla hän sitten pierasi ja hänellä tuli lusikallinen housuun. Normaali ihminen tietysti tässä vaiheessa menisi suihkuun ja vaihtamaan vaatteet, mutta koska kyseessä on Megis, hän lähtikin kävelemään kauppaan. Jossain kohtaa kauppareissua Megikselle tuli kuitenkin jäätävä paskahätä. Ja hän päätti mennä jonkun random kerrostalon pihaan paskalle. Tulee housuun chatti. Tämän suorituksen jälkeen Megis käveli 100 metriä Shellille pyyhkimään perseensä, koska siellä hän ei olisi voinut sitten käydä siellä paskalla. Tämä kaikki tietenkin livestriimattiin, ja mikkiä ei oltu pistetty mutelle, joten ulostaminen kuuluu selvästi videolla. Mutta kun chatti ei ollutkaan ihan niin hypeissä random kerrostalon pihaan paskantamisesta, rupesi Megis kieltämään, että mitään olisi ikinä tapahtunut. En mä edelleenkään paskonut. Ja sitä paitsi, jos olisin paskaltanut, onko se teille niin vitu iso asia? Ootte tekin joskus paskonut johonkin, jos on ollut ihan välttämätön tilanne. Tää on vähän niin kuin eräs komea tubettaja ja TF2 Inflation Incident. My shit, okay. Yep. And then... Oh fuck, okay. Oh, I didn't know I had that mod on. I'm gonna prove that this didn't happen, okay? There's no way that this happened. This actually didn't happen. I'd like to talk about group hallucinations. What are they? Megis on käynyt myös Twitch-striimeistä, nettikasinoiden mainostamisesta ja Lassi Coolmanin kanssa hengailusta kuuluisan Sainin luona Virossa. Kuten olettekin jo saattaneet huomata, niin Sainin toimintamalli on se, että hän maksaa erinäisille sekopäille, että he tulevat hänen luoksensa Viroon livestriimiin sekoilemaan. Eli melkein sama kuin mulla, paitsi että mä en livestriimaa, ja mun ei tarvii asua Virossa, kun mä en mainosta nettikasinoita. Ihan by the way, yksi päivä semmonen nettikasinofirma tuli sanoen, että hei, me voitais maksaa sulle niinku asuminen ja matkat Viroon, jos tuut tänne striimaan nettikassua. Sitten mä kysyn, että paljon siitä maksataan, niin sano vittu 12 euroa tunti. 12 euroa tunti. Miettikää, mä tienasin vittu postilla paremmin. Megis on kuitenkin valitettavasti niin ylipainoinen, että Audin rengaspainesensorit alkavat valittamaan. Legit, täällä on liikaa painoa. Oota, koittakaa mennä ulos kaikki. Syökää vähemmän. No, oishan toi ollut tosi hauskaa, jos se Audi olisi oikeesti valittanut siitä ylipainosta. Mutta totuushan on se, että jos vaggilaisessa ei pala vikavalo, niin siinä ei ole virrat päällä. Tällä reissulla videolle kaappaantui myös Megiksen tanssiesitys.
Ja täytyy oikeasti sanoa, että toi on aika hyvin tanssittu, meinaan ei kuvittelisi, että ton kokoinen nainen liikkuu tolla tavalla. Megis pääsi myös Rosan ja Akamin kanssa Bulgariaan, jossa hän pääsi muun muassa Rollsin kyytiin, hienoihin hotelleihin, baareihin, TMS. Bailando, bailando! Ei vittu, mitä helvettiä! Vittu, että on bädiä. Onko bädiä? On bädiä. Onko bädiä? Nyt on bädiä. Nyt on bädiä. Nyt on bädiä. Megiksellä, kuten monella muullakin vastaavalla hahmolla, on kova tarve anella rahaa livestriimeissä. Hänellä, kuten Luutulla, on edunvalvoja, koska he eivät pysty itse hallitsemaan oman rahansa käyttöä. Tämän takia Megis aneleekin usein livestriimissä rahaa ja lupailee aina, että jos te nyt annatte sen parikymppiä, niin mä en enää ikinä pyydä rahaa. Mutta anelu jatkuu kuitenkin väistämättä. Viimeksi mä oon kysynyt teiltä. Mä oon kysynyt teiltä viimeksi varmaan monta kuukautta sitten. Mä en oo moneen kuukauteen kysynyt teiltä yhtään mitään, mutta mä oon, nyt on oikeesti vaan pakon hetki ja siksi mä kysyn. Tän kerran sit mä en enää ikinä koskaan pyydä. Joko chat. Joko sätti. Toi on kerran semmonen juttu, mitä mä haluan. Ja se on niinku tärkeä. Se on ehkä nyt listauksessa ensimmäinen juttu, minkä mä haluan tänä kesänä saada. Ja chatti ei suostu euron penniäkään siihen lahjoittamaan. Jos sä sanot, että sä haluat... Katsoa, että mä oon ympäri vittu kännissä, jos sä tuolla vittu jengi, jee, gang, vittu. Siihen kilisee raat, siihen kilisee vittu raat. Mutta little petsopeihin, vaivattomiin little petsopeihin, joilla mä voisin tehdä leikijuttuja, niin ei siihen saatana voi donata, niin on se vittu perkele. Ainakin siis Luuttu myy kakkavideoita itseään ja Tupperwaren kippoja, että se ainakin antaa jotain vastinetta sille rahalle toisen kuin Megis. Tai no en mä tiedä, ehkä se antaa TikTok-kontenttia, ehkä se on tarpeeksi. Megis anelee myös usein autokyytejä. Lähinnä sen takia, että hän ei pysty kävelemään edes 200 metrin matkaa hengästymättä. Mega Rockstaran kunto on muutenkin aika huolestuttavan huono. Hän hengästyy pienestäkin liikunnasta ja yskii todella huolestuttavasti niin kuin diesel-mersu kylmänä pakkasaamuna. Ja esimerkiksi kuntouttavaan työtoimintaan ei voida mennä, koska hän ei jaksa sinne kävellä. Mutta sen sijaan, että Megis sanoisi, että ylipaino on syy sille, miksi hän ei halua kävellä, hän syyttää aamuista vitutusta. Että jotkut oikeasti voi kävelläkin se 2 kilometriä aamulla, mutta kun mä en oikeasti pysty siihen sen takia, koska mua vituttaa aamuisin niin paljon, että sen takia mä niin kuin hädintuskin edes jaksaisin aamulla nousta ylös, koska mua niin kuin ärsyttää herätä. Ja jos siihen päälle vielä mun pitäisi kävellä töihin, niin sitten se varmaan räjähtäisi ihan kokonaan. Ja niin kuin ketään muuta ei olisi ikinä vituttanut mennä aamulla töihin. Ei varmaan kukaan katsojista ikinä kokenut sitä, että vituttaa mennä aamulla töihin. Mega Rockstar on myös aika huolestuttavan yliseksuaalinen. Tästä kenties kuuluisin esimerkki on Sigma Ballsin kanssa e-seksin harrastaminen TikTok-livestriimissä. Jotain valitettavasti voit teille näyttää, mutta vuorosanat menevät näin. Kuvittele, että se on mun kyrpä. Megis vastaa, okei. Sigma Ball, ai Sigma Balls, mä työnnän sun syvän, siis hitait työn, People be afraid to moan, but I be in my bitches, you're like, Sigma Ball, ai Sigma Balls. Tässä taas Mega Rockstar saa kohtauksen, kun hän ei saa rahaa uuteen puhelimeen. Miksei voi jumalauta laittaa mulle rahaa, että mä saan kunnon vitu puhelimen, enkä vittu lauavaa, vitu paskaa. Oikeasti. Pitääkö mun aina vittu alistua saatana kohtaloon? Pitääkö mun aina vittu alistua saatana kohtaloon? Vittu. Mene töihin, mene töihin, minä olen saatana töissä. Pitääkö mun aina alistua kohtaloon? Joo, kirjaimellisesti joo, joka ikinen kerta. Joka päivä pitää alistua kohtaloon. Mutta, eiköhän tää video ollut tässä. Tykätkää jos tykätytyttää, tilatkaa jos tilatututtaa ja tilatkaa kissatyttö tarroja tai mä tuun sun kotiis. Me tavataan seuraavassa videossa. Paitsi jos mä kuolen tässä välissä, ei sit voi ikin tietää.